Tänään esitellään kasvomaskeja ja hiustuotteita, mitä löytyy tosta ja tosta ja tosta. Esitellään, mulla on 8 maskia ja 3 hiusjuttua tässä just mun pöydällä. Mä esittelen tänään vaan ne. Oli tää mun ihan lepparilla. Tätä mä en oo avannut, vaan mä oon hakenut koko ajan lisää, kun mä oon avannut. Tää on yksi mun leppareista. Sitten tokana leppareina on tämmönen, joka on tällä hetkellä mun siskon oma, mutta se on vaan jotenkin päätynyt mun huoneeseen. Mun siskon maskit päätyy vaan joskus mun huoneeseen, mutta nämä maskit, mitä mä esittelen muut, mutta tää panda on mun. Elikkä tommonen. Sitten täällä löytyy vähän erikielinen, tääkin on yksi mun leppareista. Ja tää on siis kolmas, mä esittelen nää parhausjärjestyksessä. Tää on siis kolmanneksi paras. Tää on sen takia vähän kolmanneksi, koska tää on erikielinen ja mä nostan tän Espanjasta, niin näitä ei saa Suomesta, niin tää on vähän sen takia ärsyttävää. Tai saa kyllä Suomesta, mutta en nyt kauheasti ainakaan nähnyt. Sitten 4. Tää on sen takia edes, koska tää ei sovi kaikkiin ihomalleihin. Mutta ei siitä sen enempää. Sitten 5. on synttärilahjaksi saatu. No mä laitoin nämä molemmat synttärit saadut tähän 5., 6., koska mä tiedän näitten laatuja hyvin. Ja tämä mä sitten jo avannut. Ja tää oli myös synttäreiltä. Ja siis ihan minun synttäreiltä. Merry Christmas maski, joka on tommonen. Tää on siis maailman söpöin, ihana. Sitten meillä on tämmösiä mansikoita, joita voi levitellä naamaan. Näitä en oo kyllä nähnyt pitkiin aikoihin. Tää on meidän koko perheen tyttöjen, eli 3 henkilön oma yhteinen suolavesi. Ja tää on ihan superhyvä mun mielestä. Tää on mun huoneeseen vaan jotenkin päätynyt. Sitten Reels, joka on myös vaan mun huoneeseen päätynyt. Ja tää on siis meidän kaikkien tyttöjen käytöstä. Tää on niin kuin periaatteessa takun poistaja. Tykkään tästä todella paljon. Yksi mun lemppareista. No nyt en kyllä tiedä, miten lakka on päätynyt mun huoneeseen. No näköjään tämmöistäkin voi löytyä mun huoneesta. Mutta tää on jälleen kerran niin kuin meidän yhteinen. Tykkään itse tästä lakasta. Mutta mä en tiedä, miksi tää on päätynyt mun huoneeseen. Ja mulla olisi paljon huulirasvoja esittelemään, että mä voisin esitellä niitä, mutta mä en jaksa. Siis mulla on joku, mä en jaksa. Niin nähdään joskus. Mä en ole tehnyt pitkään aikaa videoita, tänään tein pari just, mutta oh my god.